koira kalastaa. Nyt on kiinni. Hei, Olli! Samaan läpeen heitet. Niin, heti samman reikä. Hyvä. Samman reikä heti. Kiukkunen aina. Joo. Jes! Saattihan se sieltä. Sä oot sämpylä ansainnut. Sämpylä! Sämpylä-arvoinen kala. Kiukkunen kaveri takaisin sitten. Kyllä lähtee. Se tuli siellä. Siellä tuas Jussi mustahoppeella, spintupeella semmonen. Mä tykkään. Siellä. Musta hoppela spintupella. Sieltä tullaan Jussille ensimmäinen kuhaa. Semmonenhän sieltä speedolla nousi. Siellä tuas kuhaa noppas. Mikä on speedo? Sieltä tuas tuli kaveri. Kaveri käymme pennessä. Mulla kävi tärpäli. Harvoin näkee. Yleensä ne sukeltaa kyllä niinku suoraan alas. Kauhean kaukalla. Sieltä tuli taas. Ihan pennen tuosta. Jussilla tullaan siellä kanssa lisse. Tämä on tämä speedo, niin speedo on kova. Seuraava potilas. Onko Jussilla potilas? Ei. Jussilla on kanssa siellä. Ja puuha olet milloin? Tulee kyllä Jussilla. Kumpista aikaa veneessä. Jaa, sillä on kummallakin. Näppinen sai. Siellä tullaan harrilla. Väri vähän vaihtui, nyt on tuo valako sininen. No niin, siinä on jo paremman kokoinen kuva.
Siinä on. Puutteen tuohon 13 senttiseen. 5 teet. Siellä on Jussilla. Kuha. Millä Jussi saat? Saatko teetellä? Ei, tää oli tää uusi koko sairasta, 17 senttiä. Joo, niin se. Joo, se ottaa isompaa. Kolmetoista senttinen TT on tuossa. En ihan ehtinyt mukaan. Ei ihan ollut niinku karppina. Siinä otti nyt Mikano Saira heitti. Elikkä pienempi Saira. Onpa se syvästi. Huomasi. Sieltä, nappasta. Saira, se vaan naputtaa. Sieltä Jussilla. Jussilla. Saira. Minkä kokoinen Saira Jussi on? 17. Niin se on ropsotti. Joo. 17 senttinen Saira on Jussilla siinä. Siinä paketissa. Siinä kulmassa tuntuisi olevan kaa. Siinä näyttäisi olevan. Ei ne näyttäisi olevan muutama. Muutama kaveri. Värillä on väli. Tuosta senti 500 TT on siinä sun tuossa vieosissa. Sieltä löi tuossa kaverikin. Sinne meni. Ei tarvinnut irroa. Hei. Ahve. Ahvekin tulee. Ahve. Täällä on joka puolella veneet. Tietä tuli pilikkimellä ihan pennestä. Violetti. Saira. Mikä oli värinkoja? Vertsi, mutta tässä vetää tällä, niin ei nykyään. Sieltä. Herra kuha taas saapui. Käy mä veneessä. Eihän siihen tarvii nyt. Kyllä TV-sopit täytyy aina tehdä. Ei. Siihen tarvii tuon kummosen.
on muuten syvää. Se on kyllä potkassu aika. Jaha, kolme lisää. Sieltä tuossa. Joo, kyllä se tämä jakso alkaa pikkuhiljaa olla tässä. Ja sieltä on vetty niin paljon kuhia nyt tosiaan, että rumimmat on pitänyt nakata takaisin. Että, tuota, varmaan on. Eikä Jussi varmaan ole satakunta kuhoa venneensä käynyt ylikki. Varmaan joku sen verran. vkstore.fi Seuraavassa jaksossa.